Sati HP täyteen. Noin, oliks siinä kaikki, oli. Vielä nämä tynnyrit tästä. No siellä ei ollut mitään. Tästä ei pääse. Oi, helvetti. Sehän yrittää ottaa kiinni, jos siellä yrittää mennä. Radio päälle. Noin. Se kun siipääkäsi ei ole siinä. Se alkoi olla otettu, joten sitä ei voi enää ottaa. Tolla napilla. Tänne päin. Helvetti. Melkein luulin, että noin kun siipäät ei olisi tullutkaan. Ai saatana. Oi vittu. Kuole paska. No kyllä. Ihan siisti peli muuten, mutta perkele, kun joutuu aloittaa koko kentän alusta. Ei tullut mitään checkpointteja tai semmosia. Sinä älä yritäkään lyödä mua. Sinä kans, ai saatan, löyt mua. Nyt sinä kyllä saat kuolla ensimmäisenä. Oi saatana! Se kyllä uppas sitä kuitenkin. No niin, oliks se siinä? Jaa. Selvä. Ai saatana. No niin, hei. Joo, kyllä. Ai hieman. Perkele. Toki leikkeen opetin tossa aikaisemmin. Mä en sitä nyt vaan käyttänyt. No. Hei. Mut siis se... Ai, hitto. Se niin kun... Syöksy silleen, että teki vähän niinku tuon liikkeen sitten, kun se osuu siihen. Kyllä. Ai, helvetti! Ai vittu. Vittu, kun tää saatte olla hankalia vastustajoita. Ai saatana, vittu mä kuolen tässä kohta. Ei ollut kyllä viime kerralla yhtään näin vaikeeta. Ehkä mä yritän tehdä liikaa näitä liikkeitä. Oi, vittu. Okei, nyt ei kyllä riskeä. Missä se? Tossa. Ei riskeerata. Oi, siinähän se olisi tullutkin.
No niin, sekä se meni sinne. Huhhuh. Kyllä jostain syystä ihan leikää tota HP:tä. Mitäkään se teki tämä näin. Okei. Hypätään ja pantan tuota. Sitten jos sitä näpyyttää, niin en minä tiedä. Pidetään pohjassa. Ei. Silloin oikealla kerrallahan se teki sitä älyttömän pitkään. Kokeillaan vielä. No jaa. Näin eteenpäin. On tulla napilla. Oh, joo, kyllä. Tykkönen, mutta mitä täällä on? Ei pysy kääntää kameraa. Vittu, mamma näistä tulee joku... Ai, siinä pääsee minnekään. Eli mennään pieksemään kerberosta. Tattumaan siltä itse turpaa. Mitä... Tuossahan on jotain. Eikö ne oo siis nää samat kuin täällä? Tossa pystyt pomppimaan. Tässä jos mä hyppäsin tästä. Ei auta. No sitä sinisä fragmenttia sen uudestaan. Olisiko mä hain noi? Ai kyllä ne on vieläkin tossa. Tämä niitä viime kerralla on sitten huomannut. Käy hakee uudestaan. No olkoon siinä, ihan sama. Nyt vaan pitäis keksiä joku keino väistää ne satana jääkiteet, mitkä siellä tuleekaan. Joo joo. Miten tää saa nopeennettua? Actioni. Ei vieläkään 10 tonnia. To sitten... en minä osta itse meitä lisää. Jos mä kuolen tässä näin, niin... Niin. Mä pistän poikki ja jatkan sitten joskus toisella kerralla ja... Mennään tuota kenttää niin kauan off-comina, kunnes mä pääsen tähän näin ja jatkaan sitten tallennusta. Tai sitten nauhoitusta tässä kohtaa ja pistän YouTubeen sen, kun mä sitten voitan se, jos mä sitä tätä nyt voita. Tän kentän jälkeen tosiaan vois kyllä lopettaa. Ah niin jo. Noin, tuolla se pystyy väistämään. Noin. Väärä, nyt on väärä targetti, nyt on väärä targetti, nyt on väärä targetti. Ammutaan tuosta. Näin. Ai saatana! Nyt on väärä targetti taas. Nyt muuten tehdään näin, että käytetään tuo. Ammutaan tuo päätöstä. Tää kamera on vähän huonosti nyt. No jos on kaikki pelkästään tätä näin, jos pääsen sanomasta, ei tarvitsekaan senkään olla. Ai mitään jalkoja ammuta. En kyllä vittu tuon lähelle mennä. Jos kokeillaan vaan väistää tuon liikkeetä, niin se on siinä. Hui, nyt tulee taas tuota. Ai vittu, ei mitään jalkaa, mutta...
Ui vittu, pääsikö se nyt pois just niistä sen kahleista? Oi saatana. Sillä on noin jäät noissa noin, niin se ei menetä niistä hitto väistä. Eli nyt väisen tuo. Ai saatana. Toi on ollut kiva temppu. Eli noilla jokaisella päällä on omat liikkeet. Oi vittu! Tää ei mene todellakaan hyvin.